Pekka Liisa. Sirkka-Liisa. Ajella Pariisissa avoautoon. Tytöt tietää, ellei sitä tänään tee, sitä tee ei milloinkaan. Eikä miehet tiedä, missä mennään, saako noista edes vaimoa. Thank you.
kaikki muut edes. Ja ilmapallot. Tuossa kävi ilmi, niin hiihtokausi on todellakin katkolla. Minäkin olen viimeistä kertaa suksin kanssa liikenteessä. Tämä suksi, voin kertoa... Mä oon ja Kimmo, hei! Sille kotimainen puolituntiin, jonka oli laatinut Tero Heinänen. Seuraavana täällä ohjelmassa Juha Laitila, koska nämä ohjelmat ei tullut tästä paranevan. Täällä paikallisuuden Juho Laitila 193-106 kiloa. Ja nyt täällä paikallisuuden Juho Laitilassa me ensimmäisenä kuuntelemme uutisia, yhdistämme uutistoimitukseen. STYVXYZÖÄYN uutisia. Viran parlamentti on vihdoin saanut virallisen viestin Neuvostoliiton suurelta neuvostolta. Tänään kello 13.30, korjaan 11.30 saapuneessa viestissä todettiin, kauan ette muuten heiluta keinulta pellava päätä. Suomalainen kansannäytelmä Tukkijoella on vihdoin saanut ensi-iltansa myöskin USA:ssa. Eilen New Yorkissa ensi-iltansa saaneessa näytelmässä suurta huomiota herätti kohtaus Tukkijoen kainalossa. Kansallisteatterin näyttelijä Jukka Puotila näytteli näytelmässä joen osan. Ja sitten kotimaasta Ulpu ja Pertti Styylaa. Verovelvollisten veroilmoituslomake tulee uusiutumaan. Entisen monikymmenkohtaisen veroilmoituslomakkeen sijasta uusi veroilmoituslomake on kolmekohtainen. Ensimmäinen kohta kiinteä omaisuus ja tulot, toinen kohta varallisuus, kolmas kohta mistä ne voi hakea. Eduskunnan puhemies Kalevi Sorsan suosio on kasvanut räjähdysmäisesti nuorison keskuudessa. Tämän tiedon olemme saaneet SDP-puolueen tiedotteesta. Tiedote jatkaa. Suuret nuorisojoukot ovat käyneet kannustamassa eduskunnan puhemies Kalevi Sorsaan. Eilenkin lehtereillä monisatapäinen nuorisojoukkue huusi Sorsalle, että nuija, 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 nuija. Ympäristöaktivistin Pentti Linkola on päättänyt muuttaa aurinkoon. Linkolan mukaan auringon väestörakenne sopii hyvin hänen tarkoituksiinsa. Tiedemiesten kysymyksiin, kuinka Linkola aikoo päässä tämän auringon ilmakehän läpi, joka on monisata-asteinen, Linkola sanoi muuttavansa sinne yöllä. Ja lopuksi vielä muutama urheiluutinen.
Niin ostoliittolainen seiväshyppääjänne Sergei Kukka, hänen voitettuaan olympialaisen seiväshypyn kultaa. Seulissa on seiväshypyn suosio kasvanut räjähdysmäisesti myöskin DDR:ssä. Viimeisimmän Gallup-tutkimuksen mukaan joka kolmas DDR:läinen harrastaa seiväshyppyä. Tästä on ollut välittömänä seurauksena Berliinin muurin korottaminen jo kahdesti kisojen jälkeen. Nykyisen korkeuden ollessa 6.09 plus lasisirpalet ja pätkäpiikkilankaa. Tämä ei suinkaan estää Saksan liittotasavallan normaalista urheiluasioista hyvin perillä olevia piiriä toteamasta voiton varmasti, että 92 Barcelonassa voitamme olympialaisen seiväshypyn kolmoisvoiton vaikka pyllyruvella. Ja lopuksi sää. Odotettavissa koko maassa hyvää kovaa tai kohtalaista tuulta. Siinä kuulimme uutiset. Ja seuraavana täällä paikallisuuden Juha Laitilassa kuuntelemme kevyttä musiikkia keskellä päivää. Päivää. Kun tuoni korjaa satoon, se monta hyvää miestä vienyt on. Se aina meitä vaani ja viimein voiton saa, mut turhalla onneton. On elo ankaraa, siksi silloin tällöin juhlitaan, kas pienet kolhut kestää kyllä mies. Jos miekan isku sattuu, niin sattua se saa, niin kerran päättyy sunkin ties. Siis sarkka pohja Veikko tuolle itse heittäkää. Juo, juo, vanha Veikko juoka sortuu täällä heikot, vielä meitä tarvitaan. Juo, juo, vanha Veikko juo. Tarvitaan juomalaulu, että on siitä hyvä juomalaulu, että aina kun tässä sanotaan juo, niin silloin pitää juoda. On elo ankaraa, mut muuta miestä vahvempaa. Ei olla saa, kun löytyy lasistain. On aina kolmas aina tarpeeton, ja nyt sitten niitä tahkovuoren tarjoamia kuohuviinejä. Siis sarkka pohja Veikot huolet hiiten heittäkää. Juo, juo, siinä piti vetää jo kaksi kertaa tossa välissä. Lasit teille on tarjonnut Hartwall, ne on Weissenfest ja vehnäolut laseja. Vanha Veikko juo, kas sortuu täällä heikot, vielä meitä tarvitaan. No niin, taas mennään. Juo, juo, vanha Veikko juo, on elo ankaraa, niin vähän siihen tarvitaan. Kun onni täällä täällä kääntyy ihmiä, vain hetken säilyy muisto sen. On main onneansa etsi ja aina muuta saa, on helvetissä lämmin vies. Siis sarkka pohja Veikko tuolet itse heittäkää, nyt mennään. Juo, juo, vanha Veikko juoka sortuu täällä heikot, vielä meitä tarvitaan. Juo, juo, vanha Veikko juo, siis sarkka pohja Veikko tuolet itse heittäkää. Juo, juo, vanha Veikko juoka sortuu täällä heikot, vielä meitä tarvitaan. Juo, juo, vanha Veikko juo. Sun nimi on? Jarkko. Ja sun ikä on? Missä sitä oli? Missä sitä oli? Jo tyttöjä muistelemassa? Voitko tupakkaa? En. Niin, no, että sitten on 87 varmaan. En. No, ei se mitään, käy siihen riviin. Noin. Jaha, katsokaa tätä edustavaa joukkoa, annetaan aplodeja pikkusen. Tää on hieno, hieno ryhmä, hieno ryhmä. Nyt on kyseessä tietokilpailu, ja tietokilpailussa kysytään kysymyksiä. Oletko hyvä maantiedossa? Et ole koskaan semmoista harrastanut niitä? Aha. No onko saari Välimeressä, niin noita odotan malta vai venttaa vähän? Joo, se oli puoliksi oikein, saat puoli pistettä, nimittäin Maltahan se saaren nimi. No onko Maltan pääkaupunki totta, valetta tai jotain muuta? Eikö se valetta on? Se ei saanut yhtään pistettä. Ja sulle sitten tulee kysymys, joka kuuluu, että Pariisin maratonilla vuonna 1934, kuka oli kahdeksas? Minä kävin varastossa osin. Ei, mä en ihan tosissaan kysynyt sulta. Sulta mä voisin kysyä vaikka semmoisen kysymyksen, että siihen Kiinasta pääsee pelaamaan baseballia. Sillä ystäväni Voksu tuolla meni ihan sekaisin, kun se sai semmoisen. Se on varmaan pelaamassa jossain. Ai se on siellä. No joo, sitten tulee
sulle kysymys, joka kuuluu, että hitto, mokoma pappi. Missä on Linnanmäki? Kyllä mä oon nyt näin. Hyvä. No niin. Hienoa. Sulla olikin jo yksi piste, mutta nyt olisi kiva, että saisi esimerkiksi puoli pistettä tästä seuraavasta kysymyksestä, joka kuuluu, että aikuista neljä naista ja neljä miestä. Joo joo, tänne rohkeasti vaan nyt. Sieltä tulee eräs herra. Jätetään se pullo kuitenkin sinne pöytäväille, ettei tuota... Joo. Aha, sieltä saatiin kaksi. Tää viehättävä neitonen, jolla on yksi tifti tipahtanut matkalle. No niin, ja aha, sinä... Saat mies. Selvä. Yksi mies tulee vielä lisää sieltä, noin. Joo. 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 No niin, tehdään miesten joukkue ja naisten joukkue. Naisten joukkue tarvittais tänne nyt tarvittais naisten joukkue. Tarkistetaan kyllä. Tänne. Tepa ja... sieltä tulee Tepa sitten vielä neljänneksi tänne. Joo, Tepa tänne neljänneksi. Nyt tuota, mä haluaisin... Joo, kätelkää nyt ja noin, joo. Hei Jorkki, tulisitko tänne vähän? Mulla on asia sun. Jorma. Nyt moikkailette ja tervehditte ja näin poispäin. No niin, me saamme teille ensin tämän ylimääräisen energian purettuoteesta. Ja tulimme siihen tulokseen, että nyt tulee tyttöjen ja poikien välinen jenkkatanssikilpailu. Joo, jenkkatanssikilpailu, tyttöjen ja poikien välinen, valitkaa parit ihan, siis pojat tanssii, ei, kun tyttöjen ja poikien välinen. Pojat tanssii poikien kanssa ja tytöt tyttöjen kanssa. Ihanaa! No niin, ja sinne tanssilattio tuossa suunnassa, hei. Tässä tahdoin olin kutsuttuna kesteihin, superanssaan herra. Niin olevan luonopaino rattoisin, se on nähty jos kuin monen kerran. Tuko rakat koko suku sekä kannetkin, oi nässä. Aika tyylikkään näköisiä tyylejä on siellä kyllä. Yks ottaa dopingia ihan selvästi. No niin, ja nyt me halutaan tietää sitten, että kukahan näistä oli mahdollisesti paras. Voitiko tytöt vai voitiko pojat? Nyt ensin huudetaan pojille paikoille valmiiksi. Katsotko desibelimittarista? Selvä. Ja sitten huudetaan tytölle 1, 2, 3, nyt. Otetaan uudestaan. Ensin tytölle, paikalle valmiit nyt. Ja sitten pojille, paikalle valmiit nyt. Pojat ovat voittaneet. Pojat on ihan selvästi voittanut. Nyt nimittäin pojat voitti ja nyt pojat saa semmoisen palkinnon, ne saa laatikollisen täältä Vaisefesti, jota ei saa avata tässä terassilla vasta sitten siellä. Jatkoilla, mutta joudut jakamaan sen tyttöjen kanssa, että tavallaan se kynnyys on bännyys. Tulkaa hakemaan, täällä on laatikollinen Vaisenfest mehna olutta teille. No niin, arvoisa yleisö, nyt sitten olemme tässä ohjelmassa päässeet siihen vaiheeseen, että tosissaan noudattakaa meidän esimerkkiä. Kaksi nostaa lasit ylös, ottaa huikat tossa. Noin. Tuolla lailla. Ja jos ei teillä mitään sitä vastaan, mä vetäisin yhden biisin vielä tässä, että sen jälkeen mulla on tälle uutisia, mutta pikku hetki.
näet sen, sinä olen näkynyt monta vuotta. Mä en tiedä, onko se sitä simaa, missä on 2,8, että saa, joku lehdessä luki, että saa. Mukavaa, ei ole sitä simaa, hyvä. Isi on juonut ne simat jo kotona. No niin, ja tässä tulee muutama Tapio Rautalapion kappale, ja ne menee näin. Kolme kerran nollakolla yksin astelin, siellä vanhan arkun kulmaukaisin. Mä mitä lienen etsinytkään, en sitä muista nyt. Kun löysin vanhan olkihatun, siitä laulan nyt. Mä en öisin kiitollin jalvain, kun tämän homman kerran sattumalla sain. Ajajan on raskas työ ja pitkä yö kun ajan vain. Työlinjalla on tämä rekkalaulu muuten siltä ajalta, kun totuus ei vielä löytynyt kaurapuurosta. Juokse sinä homma, kun tuo taivas on niin tumma ja matka on pitkänlainen. Sillä moni yritti laulaa suu kiinni. Kokeilkaa saada kyselulaukko levälle ja riuhtastaa sillä nialurisat suu pielessä. No niin. Hommani hei, hommani hei, opotiti hommani hei. Ja kertaus vielä päälle siihen. Hommani hei, on niin tumma ja haalen tässä hiljaa mennä. Kato homman pojalle sellainen arre, että sellaista ei ole kellään. Nyt on tyttöjen vuoro laulaa. Tytöt, olette valmiina. Pikkusen rykän pestensäkeistä. Nyt pojat mennä. Nyt lauletaan. Ei juokse sinä homma, kun tuo taivas on niin tumma. Ja piuhlaisan alla. Voi kuinka pienen minä pahan sinä onkaan mun leipäni maa.